Lenin kysyi aikanaan. Tai jotain sinne päin. No kuitenkin, niin. Mitä on tehtävä? Mm. Joo, jotenkin vahvasti siihen suuntaanhan se kysymys oli. Tämä on minun teesi, teillä voi olla eri teesi, mutta hallituksen linjaa vastaan on luotava laaja massaliike. Semmoinen pitää synnyttää. Ja tämmöinen leikkausten vastainen liike mun mielestä tarvitaan haastamaan hallituksen linja kaikilla tasoilla. Tämä ei ole pelkkä hallituksen linja, vaan tämä on laajempi poliittinen kysymys. Talousteoria, hegemonia, käytännön toiminta. Näin mä oon sen tässä nyt jaotellut. Elikkä nämä talouskysymykset, mihin äskenkin tässä vähän mentiin, pohdittiin toisaalta näitä niin kuin, velan taustalla olevia syitä ja toisaalta tätä niin kuin, työnantamiskysymystä. Nämä talousteoriakysymykset on tärkeitä, että tämä leikkausten vastainen liike kykenee oikeasti sillä tasolla haastamaan hallituksen politiikan. Kykenee niin kuin, esittämään talouspoliittisesti uskottavasti perusteltuja vaihtoehtoja hallituksen liikkeelle. Hegemonia, eli ei riitä pelkästään se, että on talousteoreettinen uskottavuus. Se näkyy tässä Kreikan tilanteessa aika hyvin, että on hankala löytää sellaista taloustieteilijää, jonka mielestä nyt Kreikan kriisiin valittu ratkaisulinja olisi taloustieteellisesti perusteltuja järkeä. Semmoisia on sangen vähän. Ja paljon enemmän on kriittisiä ääniä, joiden mielestä valittu ratkaisulinja on taloustieteen näkökulmasta huono. Mutta silti semmoinen valittiin, ja se liittyy nimenomaan tähän kysymykseen hegemoniasta. Euroopassa ihmiset ja ennen kaikkea poliittinen eliitti oli laajasti sitä mieltä, että näin täytyy tehdä, riippumatta siitä, onko se oikein vai väärin. Ja sen takia, että pitää tämä hallituksen politiikka kyetä vain niin kuin hegemonian tasolla haastamaan kulttuurisella ylätasolla. Se lähtee siitä, että kyetään haastamaan tämä niin kuin velkakysymys. Se lähtee siitä, että kyetään tämä niin kuin teoria, tämä demokratia-asia nostamaan semmoiseksi keskeiseksi seikaksi. Että täytyy olla demokratia ja ei voi niin kuin, tehdä, miten sattuu täällä politiikkaa. Tämän kaltaisia kysymyksiä meidän täytyy nostaa. Näitä täytyisi nyt tässä varmaan meidän vielä miettiä vähän keskustelussa lisää, että mitkä ne on ja tavallaan ne murtumakohat tässä niin kuin hegemonia osalta. Mitä on ne semmoiset seikat, joiden avulla tätä hallituksen linjaa lähdetään murtamaan. Ja sitten on tämä käytännön toiminta, sitä ei saa unohtaa. Elikkä pelkkä niin kuin teorian tai hegemonin tasolla sen hallituksen linjan haastaminen ei riitä, vaan tarvitaan myös käytännön toimintaa, mielenosoitusliikettä, adressien keräystä ja vastaavaa. Nyt esimerkiksi tämä eläkeläisten asumistuen leikkaus, niin joku oli siitä suuttunut. Joku pienituloinen eläkeläinen ja pistänyt adressin pystyyn ja siihen oli tullut sitten niin joitain tuhansia. Ne oli laittanut sosiaali- ja terveysministeri Hanna Mäntylälle, perussuomalaiselle ministerille, viestiä, että haluttaisiin tulla luovuttamaan tämä adressi, kun ollaan huolissaan. Ja Hanna Mäntylä oli kovin kiireinen, hänellä ei ole aikaa tällaiseen asiaan, ja niin paljon sitten jatkoi keräämistä, ja nyt siinä on 15 000 nimeä siinä adressissa. Ja taas on nyt sitten laittamassa Mäntylälle viestiä, että pääsisikö tämän adressin luovuttamaan. Tämän kaltaista niin kuin käytännön toimintaa tarvitaan, jotta tämä niin kuin leikkauslinja, hallituksen linja kyetään haastamaan. Ja te huomaatte, että tästä puuttuu tavallaan ajatus poliittisesta puolueesta tai poliittisesta voimasta tai siitä ajatuksesta, että jossain vaaleissa äänestetään jotkut sellaiset poliitikot jonnekin, jotka haastaa sitten tämän hallituksen linjan. Niin mä ajattelen, että tämän tämmöisen laajan hallituksen linjaa vastaan luotavan joukkoliikkeen toiminnan tuloksena, tämän toiminnan tuloksena voidaan sitten synnyttää tai semmoinen voima voi syntyä, joka haastaa myös puolueen politiikan ja edustuksellisuuden tasolla tämän hallituksen linja. Eli kun me pohditaan tämmöistä niin kuin vaikkapa laajempaa jonkunlaista radikaalia vasemmiston toimintaa, niin tämä on minusta niin kuin seurausta tästä niin kuin muusta toiminnasta. Ja tämä tavallaan meidän kannattaa itsemme ymmärtää myöskin, kun me tässä kommunistina ollaan liikenteessä ja ajatellaan myöskin esimerkiksi omia järjestöjämme ja niiden toimintaa ja taisteluvoimaa, niin silloin nimenomaan tähän kamppailuun osallistumisella on meille myös positiivista vaikutusta, mikäli me kyetään tässä oikein järkevästi toimimaan sillä tavalla, että tämä liike oikeasti laajenee ja sille tulee oikeasti niin kuin painoarvoa. Tässä silloin on kyllä meidän pitäisi, jos on mahdollisuus, tietysti yrittää, kun on nämä mielenosoitus, kyllä pitäisi löytää, pitäisi yrittää saada
joku meistä, mieluummin joku nuori, joka se kerää median huomioon. Siis tarkoitan siitä, että ihan täysin suunniteltu juttu, koska jos me otamme, mitä on käynyt vaikka Etelä-Euroopassa, nimenomaan nämä henkilöt, jotka ne on näissä mieliosoituksissa, ja niillä on ollut kuitenkin jotakin syystä, ne on noussut sillä esille, niiden kautta kyllä niiden puolue tai mitä ne edustaa, saa aika paljon kannatuksia. Eli tiedän, että se kuulostaa hyvin, mitä voi sanoa, melkein kierro, mutta kyllä se totuus on se, että meidän pitäisi käyttää, koska se on vähän niin kuin vanha-aikainen strategia sillä, että kun on aina nämä mieliosoitus, kyllä meidän pitää löytää joku SKP, kaveri, mies, nainen, pitäisi löytää sen näkyvyyttä siellä ja kiinni. Voi sanoa hyvällä tai pahalla. Kyllä minä siitä sikäli samaa mieltä olen, että meillä kommunisteillahan täytyy siis joka tapauksessa olla oma mieluummin selkeä ja tunnistettava poliittinen linja koko tässä kysymyksessä tätä hallituspolitiikkaa vastaan kamppailtaessa. Ja tavallaan jos me katsomme toisiamme esimerkiksi tässä huoneessa ja ajattelemme, että ehkäpä se on näistä muista joku muu, joka se tyyppi on viime kädessä, tai jos me ajatellaan, että ei se ole kukaan meistä, että ehkä se on jossain tuolla muualla, niin silloin meidän pitää olla aika varmoja siitä, että se todellakin on joku muu ja jossain muualla. Mm-hmm. Että tähän mä tavallaan tässä viittaan, että on todellakin niin, että tässä kannattaa jokaisen niin kuin kohdaltaan miettiä sitä, että mikä oikeasti on omasta mielestä tämä niin kuin meidän kommunistien linja tässä niin kuin hallituspolitiikkaa vastaan. Mitkä on ne, niin kuin ne seikat, jotka nimenomaan määrittää meitä, josta muutkin ihmiset voi tunnistaa meidät, että nämä tyypit, tämä on tämä porukka, jolla on tämä ja tämä linja ja tämän tyyppiset vaatimukset, koska sillä kuitenkin loppujen lopuksi on merkitystä. Ja se on niin kuin tavallaan, pitää ajatella myös niin, että jos ei me tämmöistä linjakysymystä itsellemme ratkaista, niin on myöskin tämä massaliikkeen luominen on vähän sellaista haihattelupuhetta. Jos meillä ei ole itsellämme jotain niin kuin selkeitä linjaa ja käsitystä, että mitä me itse näistä asioista ollaan, niin silloin myöskin voi olla vaikea meidän olla jotain mieltä siitä, että minkälainen tämä massaliikkeen on. Vaikka sillä massaliikkeellä ei voi olla sama teesit ja teemme. Mä tässä meidän toveri Hanna Eera, kyllä esimerkiksi siellä Jyväskylässä, vaikka mä tiedän, että hän tekee se ihan omat tunnoja, mitä hän ei ole hakemassa mitään julkisuutta, mutta oikeasti kyllä hän on kertaa niin aktiivinen olija, niin sanotaan niin luova, kyllä hän on käytännössä se hahmo, joka nousee koko jutusta niin kuin se ykköshenkilö. Mutta tämä on varmaan semmoinen ongelma, että kun mä itse näen tämän niin tässä on päinvastoin, niin mä en ole välttämättä erityisen ylpeä siitä, että koska musta ongelmallisesti se on ihan hyvä, että mistä tahansa mielenosoituksesta, että sieltä niin kuin tulee niitä ihmisiä, jotka osaa sanoa siitä asiasta jotakin niin kuin semmoista täpäkkää, että tätä mieltä me tästä ollaan. Niin musta Heikki on ihan oikeassa, että joukkoliikkeeseen on turha osallistua, jos ei ole omaa identiteettiä, omaa sanomaa ja omaa näkemystä siitä, että mikä esimerkiksi kommunisteina on selkeästi oma visio, että mikä tässä menee pieleen, jolloin se niin kuin joukkoliike on yksi keino ja mahdollisuus niin kuin tavallaan, mihin voi osallistua sen oman visionsa kanssa, ja se oma visio täytyy olla tosi selvä, koska muuten niin kuin lankeaa sinne, että voi, että se vika on vaan versuissa tai se vika on vaan niissä ja noissa ihmisissä ilman sitä yhteiskunnallista analyysiä, jolloin se menee musta vähän blörinäksi. Mutta se, mikä minusta on tosi tosi tärkeää, on niin kuin kaksikin eri asiaa. Me ollaan kommunisteja. Me ei voida niin kuin ikään kuin minusta keskittyä siihen, että saadaanko me vaalissa niin ja näin paljon ääniä. Et nämä joukkoliikkeet ei ole niin kuin konsti haalia äänestäjiä, koska me ei tarvita seuraajia. Me kerta kaikkiaan tarvitaan yhden ainoita seuraajaa yhtään mihinkään. Me tarvitaan tekijöitä. Jos niin kuin tarkoitus on muuttaa asioita, niin minusta meidän niin kuin semmoinen kommunistinen näkemys on se, että meidän täytyy saada ihmiset heräämään, kelaamaan, ottamaan kantaa spontaanisti, niin kuin rupeamaan keräämään adresseja toimimaan. Et jos ihmiset passivoituvat, että ei se haittaa, kun Heikki tekee. Että me ei tarvitse, kun meillä on tämmöinen säteilevä johtaja, me voidaan nyt vähän peesata sitä ja pikkusen tukea ja olla niin kuin pörröttää tukkaa ja sanoa, että hyvä hienosti meni. Niin silloin me ollaan ajateltu koko politiikka jotenkin ihan takaperoisesti ja väärin. Et ei me,
se mitä me tarvitaan on ne toimijat ja osallistujat, ja ne niinku vaalit vaan mittaa se, että montako niitä on, mutta niinku, että niille pitäisi olla mitään sen isompaa relevanssia. Toinen ongelma on se, että jos meillä on semmoisia hienoja säteileviä johtajia, niin A, se liike kaatuu heti, kun se johtaja katkaisee jalkansa jo tuolle vaikka 2 kuukautta saikulla. Että me ei voi jättäytyä niiden yksilöiden varaan, koska se on vaan niinku kestämätön tapa ratkoa asioita. Musta on tosi tärkeää, että niinku, kun Heikki puhuu tässä, niin jokainen meistä vietä niinku himaan. Että sinä päivänä, kun Heikillä on flunssa, niin kuka tahansa pystyy sanoa, että mä tiedän, nämä hommat mä pystyn niinku jatkaa, että oot sä kipeänä sillä välin, kun minä voin nyt paikata sua tässä. Että se ei olekaan mikään semmoinen niinku henkilökohtaisen gloorian keräilykenttä, missä kannattaa pitää kaikki niinku tiedot ja näkemykset itsellä, että pääsee sitten toistavasti esittelemään niitä ulospäin. Vaan kaikki tieto, osaaminen, kaikki pitää jakaa niin, että me ollaan yhtä vahvoja. Niin, että kuka tahansa voi olla se tyyppi, joka hetken aikaa on siinä keulilla. Ja toinen, mikä minusta siinä henkilöitymisessä on ongelma, on se, että se sivuttaa sen, että tosi harvoin keskustellaan siitä aiheesta. Sitten ruvetaan keskustelemaan siitä, että onko Heikki kiva tyyppi vai ei. Eikä puhuta siitä, että onko tämä niinku demokratian alasajo tällä niinku troikan toiminnalla ongelma vai ei. Ja sen näkee siinä koko hiivatin rasismikeskustelussa Jyväskylässä, että se niinku keskustelu velloo sen ympärillä, että voiko koomari nyt olla tämmöistä mieltä vai ei. Mikä on täysin naurettavaa, missä se keskustelu siitä rasismista on. Ja sen pitäisi olla, mun persoonan kanssa mitään tekemistä. Ja se niin kuin koko porvarillinen personoitumisen logiikka, ja tarvitaan niin kuin loistavia yksilöitä, että sit se massa voi niin kuin kohottaa sitä tähteä ylöspäin, se on musta vaan vastenmielinen. Joo, Hanna, teksin pakko kyllä tässä vasta. Kyllä, siis oikeasti se on pikkusen kaksi eri asiaa. Mä ymmärrän tietysti kaikki, mitä sä oot sanomassa, mutta kyllä meillä puolella tarvitaan, täällä on sitä nimenomaan tarvitaan, että osaamme käyttää hyväksi kaikki nämä tapahtumiset. Että ei tarkoita sitä, että on se yksi henkilö. Että tämä henkilö inspiroi monta muut nuoret, mutta muut nuoret, mutta muut jäsenet ollaan yhtä aktiivisia ja keulahahmo kuin tämä, joka nousi sinne esille. Esimerkiksi sä oot inspiroiva silloin, kun sä oot Jyväskylässä. Ja enemmän sä inspiroi silloin, kun tulee asia. Ja toivon, että nousee muut meidän jäsenistä, joka ne ottaa vähän niin kuin malli, miten sä oot toimia. Ne voi olla Hanna, mutta ne ottaa malli. Ja silloin, kun sun jalka on poikki tai sä käytänyt tarpeeksi sun terveysöljyä, kyllä meillä on muita ihmisiä, jotka voi toimia. Eli kyllä, meidän puolessa on valitettavasti kyllä, pitää muistaa, että kyllä se ääni, ja että silloin kun on ääni, se suuri ilo oikeasti on se, silloin kun 0,5% on se vaikka prosentti, kun meillä on suuri juhla silloin. Minä olen samaa mieltä sitten, tämä keskustelu tästä niin kuin kollektiivin, tämän joukon ja yksilön välistä suhteesta on aika monimutkainen, ja siinä tarvitaan eilisillan filosofisia oppeja. Ihan väistämättä me ei muuten päästä tässä kovin pitkälle. Kyllä se niin on, että jos me jotenkin ajatellaan, että on vaan tämä joukko eikä siellä ole seassa yksilöitä, niin silloin meillä tulee semmoinen kummallinen harhaluulo, että se joukko sinänsä jotenkin pystyy tekemään jotain ilman, että kukaan meistä ajattelee, että minä olen muuten se, joka tämän osan tästä asiasta ihan oikeasti tekee. Jos meillä on vaikka tuolla noita mielustusjulisteja ja tommoneen. Mä ajatellaan, että tää porukkahan kyllä saa sen levitettyä, mutta kukaan ei ota yhtä julistetta mukaansa, niin ei ne kyllä leviä yhtään mihinkään. Vaan siinä täytyy niin kuin jokaisen tavallaan hahmottaa se, että tässä niin kuin vaikka porukalla tehdään, niin jokaisen täytyy niin kuin itsekin miettiä omaa kohtaansa, että mitäpä tässä itse tekee. Koska muuten on hankala ajatella, että tää porukka yhdessä tekee mitään, jos kukaan ei suostu itse mitään tekemään. Että tämän kaltainen ongelma ja monimutkaisuus niin tässä koko ajan on meillä. Mutta ajattelin, että tämä seuraava dia varmaan sitten, joka on nyt sitten viimeinen, niin tätä asiaa hieman vielä lisää käsittelisi, koska niin tosiaankin minustakin on, että ei me toimita joukkoliikkeissä mainostaaksemme itseämme tai voittaaksemme jotkin tulevat vaalit, vaan kyllä meille nämä joukkoliikkeen tavoitteet sinänsä on tärkeitä. Ja me tuetaan niitä ihan siis niin kuin tosissamme ja aidosti. Me lähdetään siitä, että tämmöisestä joukkotoiminnasta ne tavoitteet on sellaisia tavoitteita, jotka me hyväksytään, jotka me allekirjoitetaan, ne on niin kuin osa meidän poliittista näkökantaa, että tällaista toimintaa on oltava. Ja sitten samalla meidän pitää niin kuin ymmärtää se, että nämä joukkoliikkeen tavoitteet on myöskin eri tavoitteet kuin meidän omat tavoitteet. Että
että joukkoliike, vaikka me ei voitaisiin esimerkiksi sanoa, että me ollaan tässä suuntaamassa 2000-luvun sosialismiin, niin lähtökohta esitti meillä on se, että myöskin joukkoliikkeen täytyy olla kanssamme samaa mieltä tästä asiasta. Tai että jos meillä ohjelmassa lukee joku perusturva tai työajan lyhennys, niin me ei lähetä siitä automaattisesti, että joukkoliikkeenkin täytyy nämä samat asiat omaksua. Vaan tämä on semmoinen niin kuin monimutkaisempi prosessi. Me etsitään näiden omien tavoitteidemme pohjalta semmoisia tavoitteita, jotka voisi saada ihmisiltä laajempaa tukea siellä joukkotoiminnassa. Ja silloin se voi tarkoittaa, että joku meidän tavoite on sellainen, joka siellä porukassa saa innostusta tai ainakin toimii pohjana sellaiselle niin kuin yhteiselle vaatimukselle. Nyt esimerkiksi tämä joukkovoima hallituspolitiikkaa vastaan mielenosoitus on ottanut yhdeksi teemaksi, että leikkauspolitiikkaa vastaan Suomessa, Euroopassa ja koko maailmassa. Ja se tuntuu minusta ihan niin kuin riittävästi meidän suuntaiselta tavoitteelta, että todellakin mekin ollaan sitä mieltä, että tämä leikkauspolitiikka ei voida vastustaa vain Suomessa, vaan se on niin kuin vähintäänkin Euroopan laajuinen kysymys. Ja tässä mielessä me tavallaan niin kuin koko ajan käydään semmoista niin kuin rajankäyntiä ja dialogia näiden tämmöisten erilaisten joukkoliikkeiden kanssa. Pitää myöskin muistaa, että näillä liikkeillä voi olla meille jotain annettavaa, eikä sitäkään saa unohtaa. Mutta sitten vielä tästä joukkoliikkeestä toimimisesta, mä heitän tähän toisen ja tämä on sitten Otto Ville Kuusiselta. Tätä monesti tätä vertausta kuulee käytettävän. Se on joskus 30-luvulla Kuusisen Kominternille pitämässä puheessa, jossa Kuusinen pohtii sitä, että minkälainen on niin kuin hyvä kommunistisen puolueen osasto, paikallisosasto ja miten se toimii. Ja siinä se ajattelee sitä, että siellä ensinnäkin se osasto, sen täytyy olla ulospäin suuntautunut, niiden ihmisten täytyy olla siellä niin kuin toiminnassa muun maailman ja ympäröivän maailman kanssa. Ja siihen se Ottoville siinä liittää ajatuksen siitä, että jokaisella sen puolueosaston kommunistilla oikeastaan täytyisi olla kontakti 10 ei-kommunistia. Nimenomaan siinä me tullaan tähän niin kuin joukkotoimintaan takaisin, että ajatus siitä, että jokainen niistä tyypeistä tuntee muita kuin kommunisteja, niin tekee siitä niin kuin puolueosasto-organisaatiosta silloin vahvemman ja se tavallaan kykenee käymään isompia kamppailuja, koska sillä on nopeasti kontaktit, jos vaikka 10 jäsentä, niin potentiaalisesti 100 ihmisiä ja silloinhan siinä on jo aikamoinen joukko porukkaa, jonka se puolueosasto suoraan tuntee ja silloin se tarkoittaa myöskin, että se on tehokas ja toimiva, kykenevä yksikkö. Eli tämä on semmoinen, mikä meidän kannattaa tässä, niin kuin, tässä toiminnassa myöskin muistaa ajatuksena, että meidän täytyisi tässä mielessä olla ulospäin suuntautuneet ja jos me saadaan niin kuin suuntautettua ulospäin ja tunnettua ja kontaktoitua ihmisiä, niin silloin myöskin meidän oma niin kuin, keskinäinen voimahan siinä kasvaa. Ja ihan viimeisenä juttuna vielä on kysymys toisenlaisesta Euroopasta. Minä joskus alkupuolella viittasin siihen, että tässä niin kuin EU:lle tarvitaan vaihtoehto, EU-komennolle tarvitaan vaihtoehto. Ja me monesti puhutaan toisenlaisesta Euroopasta. Ja kun näitä joukkoliikkeitä ajatellaan, niin meidän näkökulmasta se toisenlainen Eurooppa syntyy nimenomaan tällaisten joukkoliikkeiden toiminnan tuloksena. Syntyy ammattiyhdistysliikkeiden toiminnan tuloksena ja sen jälkeen erilaisten radikaalien vasemmistopuolueiden yhteistyön tuloksena myös. Mutta siinä taustalla on koko ajan nämä joukkoliikkeet ja niiden toiminta. Ja ei ole pelkästään niin, että se toisenlainen Eurooppa syntyy niistä joukkoliikkeistä, vaan kaikista tärkeintä mun mielestä meidän on tällä hetkellä niin kuin ymmärtää se, että ne joukkoliikkeet sinänsä ja itsessään on se toisenlainen Eurooppa. Eli ne on jo osa myöskin sitä ratkaisua, jota me ollaan tässä rakentamassa. Ja se on meidän syytä muistaa niin Suomessa kuin myöskin sitten koko Euroopassa ja etenkin tätä nykyään Kreikan tilanteessa. Muuta mulle ei ole sanottavaa. Tuosta hänestä minut löytää. Ja on mulla kotisivutkin, joilla pystyy käymään. Jos et ole käynyt, niin käykää vilkaisemassa, mitä siellä puhutaan ja horistaan. Mulla ei ole enempää sanottavaa, mutta kysymyksiä ja kommentteja otetaan vastaan tässä vaiheessa.